No niin. Korpiforestasta tervehdys. Hei, me ollaan taas täällä pimmenevissä öissä Turussa ja meillä on tutut ja turvalliset flashlightit täällä näin puhelimen kautta, että me saadaan jotain valoa tähän meille. Ja me ollaan tällä hetkellä, tai tänään, niin ollaan puistossa. Ja myös puisto on tutkimuksen mukaan palauttava. Eli jos sulla ei ole mahdollisuutta lähteä metsään, niin mene vaikka lähipuistoon. Sillä ei ole yhtä niin kuin, vahva se vaste tai vaikutus, mutta kuitenkin on. Ja se ei ollut se itse asiassa juttu. Meillä on tänään joulu. Jee. Yeah. Kyllä. Miksi meillä on joulu? Me on saatu paketti. Kyllä. Jouluun kuuluu paketteja. Eli tää on tullut Niina Venho ja Mood Metric. Me ollaan tilattu Mood Metricin sormukset, jotka mittaa ihon sähkön johtavuudesta tätä stressin kuormitusta. Ja tänään me näytetään teille tämmönen pieni unboxing-video. Klassinen. Very klassinen. Ja katsotaan miten tää lähtee niinku liikenteeseen. Tuo, millä me avataan sitä. Niin, sekin. Jos mä otan valon ja sä avaat. Okei. Okay. Tää vaihto, switch. Okei. Okay. Katsotaan. Tämmönen paketti tää on tullut postin kautta. Posti toiminut yllättävän hyvin. Kyllä. Tai siis noin. Joo. Tää on kevyt. Siihen. Tää on kevyt. Aha, täällä on kato tämmönen mukava, kiva repäsy. Tälle revitään. Noin. Ja silti se voi käyttää uusiksi. Kyllä. Tuon paketin, kun kaupataan tuolla netissä jotain vanhoja tarvikkeita. Ehdottomasti uusio käyttöön tai sitten tulille. Ja tää avautuu tälleen mukavasti. Mä en tiedä näkeeks porukka siinä. Tämmösen näin. Hei, nyt ei näin minä ainakaan. Ja täällä on pakkausluettelo löytyy tuolta. Laitetaan se hetkeksi tohon noin. Sitten täällä on tämmöstä valkoista pehmyttä paketointia tai tämmöstä niin kuin turvakaarta, jos näin voitaisiin sanoa. Katsotaan, onko... Senkin pystyy uusio käyttää kätevästi. Kyllä. Katsotaan, onko täällä jotain. Ahaa. Täällä. Mitäs täältä löytyy? Täältä löytyy... Itse... Täältä löytyy sormukset. Eli Mood Metricin sormukset by Kalevala. Eli miten se meni? Nää oli tämmösiä erikoismalleja, jossa on vähän designia tuotu mukaan. Kyllä. Siis korudesignia nimenomaan. Kyllä, kyllä. Mut toimii juuri samalla tapaa kuin perus Mood Metricin sormukset. Ja sit siellä näytti olevan ne hienot itse varsinaiset paketitkin myös. Joo, katsotaan tässä näin. Jotka kuuluu tämmöseen koruostokseen tai... Kyllä. Eli koru unboxaus fiilikseen. Mm. Eli täällä on kaksi tämmöstä hienoa laatikkoa. Katsotaan mitäs avautuu. Ja tuonne. Wow. Kyllä. Sinne se menee. Siellä on pehmusteet ja tohon se menee se itse sormus. Siellä on tommonen lovi. Ja tämän kanssa voisi vaikka kosia. No vaikka, siis vähintäänkin. Mm. Mutta se mitä täällä löytyy sormus. Mä en tiedä miten se näkyy, mä en ehkä aukaise tätä tässä vielä, mutta mä näytän, että täällä on tämmönen Mood Metricin Kalevala-sormus, jossa on pääkallonkuva, nastamuumio. Ja sitten täällä on tämmönen lehtikuvio. Niin, no miksei näitä voi avata täällä näin, mä avaan tän lehtikuvio. Mut tää on yllättävän kevyt. Me nähtiin niitä, mun mielestä tää ei oo niin kun, tää on mukavamman kokonen kuin mä oletin. Joo. Ja katsotaas nyt. Nyt on jännä paikka. Tää olisi niin kun mun versio ja se menisi tonne. Ja sehän istuu siihen. Todella kova. Oh. Ja mitäs? Tästä eteenpäin me ruvetaan sitten
sitten niin kuin mittaamaan omaa tota, stressi niin kuin reaaliaikaista stressitasoa tasoa ja sitä miten me sitten vuorokauden aikana palautetaan niistä meidän stressipiikeistä, joista yksi on esimerkiksi tämä tämmöinen jännittävä videontekotilaisuus. Muun muassa. Mm. Joo. Ja tota, varmaan annetaan vähän niinku detaljempaa niinku, teillekin niinku tietoa siitä, että miten tämä homma toimii ja tälleen näin. Tämä on nyt ekaa kertaa mun sormessa ja tuntuu itse asiassa tosi hyvälle. Mm. Joo, ja tehdään semmoinen tietysti semmoinen käyttökokemus, mikä tämä on tämmöinen arviointivideo sitten, että mikä on fiilis, sit, kun ollaan saatu riittävästi dataakin siitä, että miten se toimii, koska tämän tarkoitus on kuitenkin pitää sormessa niin kuin säännöllisesti ja alkuun se tietysti se algoritmi hakee sitä meidän perustasoa. Niin, mun mielestä se oli niin kuin, oliko se 2-4 päivää, 5 päivää, 3 päivää, mitä se hakee meidän niin kuin, kiihtyvyyden niin kuin huiput ja sitten tavallaan myös se niin kuin, ne pohjat silloin, kun ollaan niin kuin syväunessa ja siitä se antaa meille sitten niin kuin, sitä kautta ne niin kuin, äärirajat ja sitten sieltä tulee se perusluku, mihin meidän pitäisi niinku, tavallaan, jotta me ollaan palauduttu, niin tota, se löytyy siitä sitten. Mutta tämä on meille joulu. No on. Ja tämähän on siksi, miksi, mä en tiedä, onko siitä puhuttu miten paljon, mutta me ollaan puhuttu, että muut merkki on tässä näin niinku, mukana meidän niinku, proof of concepteissa. Tällä tapaa me saadaan niinku, vähän niin kuin ennakkotietoa sitten, että miten tämä käyttää, niin me pystytään myös niin kuin tavallaan niin kuin jeesaamaan. Toki me saadaan tähän myös niin kuin koulutus, mutta tota, se omakohtainen kokemus niin jeesaa paljon siihen, niin kuin, että miten näitä opastaa niin kuin muille sitten. Joo, eli kun viimeksi juteltiin, tai toisessa kerralla vai milloin se oli, juteltiin Edvin kanssa, niin tavallaan samanlaista fysiologista dataa sen saadaan sitten tähän meidän proof of conceptiin ja tähän tuotekehitysaiheeseen sen tota, subjektiivisen mittarin lisäksi. Kyllä. Ihan huikee. On. Ei muuta. Sampo meinasi jo, että avataan vasta huomenna, mutta mä olin silleen, että en mä viitti odottaa. Joulu on tänään. Kyllä. Siksi me ollaan täällä näiden valojen kanssa. Että niin. Muuten me oltaisiin ollut päivällä jossain muualla. Ja me oltaisiin ollut ehkä oikeassa metsässä, jossa perinteisemmin ollaan, mutta nyt me ollaan tosiaan nyt tässä puistossa. Ei malttaneet. Pojat ei malttaneet tällä kertaa. Joo. Mutta joo. Tää on upea. Mä oon tosi iloinen tästä näin. Ja ei mitään muuta kuin tota, kiitos Moodmetricille, kiitos meille ja kiitos sulle. Kiitos. Korpi Forest kiittää. Kiitos kaupunkisuunnittelijoille puistosta. Ehdottomasti. Kiitos. Heippa. Moi.